Se on se kivi. Se, joka halkaisee rajan idän ja lännen välille. Kivi, jonka Venäjän keisari ja Ruotsin kuningas määräsivät satoja vuosia sitten kuuluvaksi lähemmäksi Pietaria kuin Tukholmaa. Sama kivi, jota Saimaan kanavan myöhemmät rakentajat eivät tohtineet louhia, vaan rakensivat sen matalalle sivulle portaat. Herrasväki nousi niitä pitkin kiven tasaiselle laelle ja ihaili huipulta avautuvaa järvimaisemaa. Portaat olivat paikallaan siihen asti, kun eräs isäntä humalapäissään ja toisten yllytyksestä ajoi hevosensa lohkareen päälle. Monen yrityksen jälkeen temppu onnistui ja elikko saatiin vielä lohkareen päältä alaskin. Mutta tieto tapauksesta kulkeutui viranomaisten korviin, käräjät käytiin ja portaat määrättiin purettaviksi. Se oli se sormuskivi. Kun sen päälle joskus ensimmäisiä kertoja kiivettiin, lohkareen laelta löydettiin sormi, jossa kimmelsi sormus. Kukaan ei osannut kertoa, kenen ruumiista sormi oli kirvonnut. Oliko lintu sen noukkaissut jostain mukaansa ja pudottanut kivelle lentäessään? Vai oliko kiven päällä käyty hurja taistelu sormuksen kantajan ja jonkun toisen välillä? Ajat olivat tuolloin levottomat. Kiven juurella tavattiin. Siellä juhlittiin ja sieltä lähdettiin sotimaan, kun aika oli. Sen lähelle nousi kirkko, jonka erinomaisuutta yliinnokas lukkari julisti kellojen soitolla siinä määrin, että lähistöllä asuvien hermot olivat tiukoilla. Niin suurta oli lukkarin rakkaus kirkkoaan kohtaan, että hän ei malttanut laskeutua kellotornistaan edes tarpeilleen. Joutsenossa kerrottiin tuolloin monia tarinoita paskakirkosta. Kirkon laelle pystytettiin muhkea risti, jota koristi timantti. Viimeisimmän sodan aikana kirkon torni murskaantui ja sen mukana katosi myös risti aarteineen. Lähistön sankarivainajien maalta sitä on kaivettu ja etsitty, mutta turhaan. Timantti on vaipunut unohduksen hämärään. Legenda kuitenkin kertoo, että timantti vielä joskus ilmestyy esiin yhdessä sormuksen kanssa. Ehkäpä kuin taikaiskusta jonkun eläväisen sormeen.